lapsilla. Käytä aina kypärää. Laita pyörät telineeseen. Kouluun tultaessa tervehditään ystäviä ja henkilökuntaa. Huomenta. Ja huomenta. Hyvää huomenta. Eteisessä ulkokengät vaihdetaan sisäkenkiin ja otetaan lakki pois päästä. Käytävillä kuljetaan rauhallisesti. Ulkovaatteet jätetään omaan naulakkoon. Luokassa mennään omalle paikalle ja odotetaan opettajaa. Ota opettajan pyytämät kirjat ja muut tarvikkeet esille. Ei sotata vihkoja, pidä huolta välineistäsi. Mullakin on semmosia kalastus. Opettajan työ on monipuolista. Saakaa alas. Vaikeita tehtäviä, nosta kätesi ylös, niin opettaja tulee auttamaan. Pidä puheenvuoro viittaamalla, tee töitä ahkerasti. Syntymäpäivälläsi voit tuoda halutessasi karkkia. Ruokoilla pestetään kädet kunnolla saippualla. Sitten mennään rauhallisesti jonoon, kunnes saa lähteä syömään. Toivotan kaikille ruokarauhaa, rohkeasti kokeilen jokaista kauhaa. Ruoan saa ottaa itse linjastolta ja maistetaan kaikkea. Ota maitoa telineestä varovasti ja mene oman luokan pöytiin. Mä voin syödä kaiken ruoan. Voitele leipää vasta omalla paikallasi. Syö ruoka rauhallisesti. Syö kaikki mitä olet ottanut. Älä peleile ruoalla. Vasta kun kellot on soinut, saat lähteä. Kellot on soinut, niin vie astiat varovasti tiskiin. Lopuksi saat ottaa yhden sylitolipastillin. Kiitä keittäjiä, kun lähdet ruokalasta. Järjestä ja pyyhkivät myös pöydät, kun lähtevät. Järjestäjä pyyhkii pöydät. Välitunnilla voit pelata keinoa ja vitsiä vaikka narua kavereiden kanssa. Aikuiset ovat apunasi, kun sinulle tulee asiaa. Koulussa voit käyttää kännykkää opettajan luvalla. Kurkkaa ei saa syödä koulussa.
roskan, heittää roskat roskaksyyn kaikki. Kun sinulla on asiaa opettajan huoneeseen, niin koputa.